jees, terveys varakkaat katsojat. Mä ajattelin, että Among us voi tulla vähän yli, yli jäyräiden, kun ei tullut nyt kanavalle oikein mitään muuta kuin niitä, sieltä tehtiin tähän väliin joku toinenlainen video. Tällä videolla mä ajattelin vaan puhua, että mitä mulle kuuluu tällä hetkellä ja mitä uutta voi odottaa kanavalta, minkälaisia videoita ja näin poispäin. Ja eiköhän lähetä suoraan, suoraan aiheeseen. Eli ihan aluskin, monia varmaan ihmetyttää missään 70K-spesiaali niin edelleen ne, ketkä vielä kuuluu, niin se mun mikrofonin pitäisi tulla ensi viikon puolessa välissä, niin sitten heti kun saan uuden mikrofonin käsiin, niin tämä biisi tulee samana päivänä, eli silloin tulee 70K-spesiaali. Ja tota, jos te tykkäätte tästä tulevasta 70K-spesiaalista, voi luota, että seuraava rappipiisi vaikka 75 000 tilajan kohdalla tai vastaavaan, mutta puhutaan nyt jostain muusta tällä hetkellä, eli käs, ö, jos te olette katsoneet mun striimejä lähiaikoina tiedätte, että mä oon saanut rahaa nyt kuntoon, mä oon tällä hetkellä puoli ammattilais YouTubetta ja kautta striimaaja, eli puolet mun tulosta tulee YouTubesta kautta striimistä ja sitten toinen puoli tulee Kelalta. Kyllä, se voi olla vähän surullista teidän mielestä, mutta mulla on paljon sairauksia ja olen ajautunut taas Kelan, Kelan luukulle, mutta tuota en, en sitä häpeile. En sitä häpeile, mutta kumminkin nyt olen saanut rahasieni niin kuntoon tällä hetkellä. Ja kuten mä aina sanonut striimeissä, että jos mä, ylimääräistä rahaa, niin mun ei tarvitse säästää mihinkään. Mä en odota mitään luksusautoa tai että mä rupesin säästämään kämppään mun tuloilla, vaan mä laitan ne kiinni YouTubeen ja striimaamiseen. Ja jos tätä kiinnostaa, voi näyttää teille nyt heti alkuun että minkälainen mikrofoni mulla on tulossa. Ja sitten mä oon itse asiassa tilannut tähän webkameran tilalle niin järjestelmäkameran, tai mä en tiedä, onko se järjestelmäkamera, mutta joku blokkauskamera. Eli mä tilasin tänne äh, tämmöinen kun Sony ZV1, sen tilasin eilen. Mua vähän jännittää, saaks mä sitä koskaan koska mä tilasin sen tätä tuota sivulta, josta puolet arvioista lukee, että hei, sain tuotteen ja olen iloinen ja näin poispäin. Ja toinen, toiset arvosteluista on, että hei, mä en koskaan saanut tuotetta, niin tämä joku Hongkongin yritys ja näin poispäin. Joten mä oon vähän jännittää, että koska mä koskaan en näkemään kameraani, mutta saapa nähdä, saapa nähdä. Olisi pitänyt tilata suomalaista liikkeestä ja maksaa 300 euroa enemmän, mutta Katoinpa ne arvostelut sitten vasta jälkikäteen. Tuota vähän jänniten. Jos sen saa, niin tuommoinen kamera minulla on tulossa. Ja sitten jos mä saan kameran käsiin, niin, niin tota, voi odottaa myös multa blokkausvideoita. Mä teen varmaan pari kokkausvideoita teille ja... Mä edelleen haluaisin tehdä sen My Day videon se on vaan mulle tosi iso projekti, koska mulla ei mitään hajoa, miten semmonen tehdään, mutta mä halusin teille semmoitteen tehdä. Mutta voi odottaa sitten, kun saat on kamera, niin vähän erilaista kontenttia myös kanavalle noiden pelivideoiden oheen. Ja sitten se mikrofoni, mitä me tässä odotetaan, että mä saan sen piisin tehtyä, on tämmönen kuin Shure sm 7 p joka maksoi liikkeessä TV-sävelessä vähän alle 400 euroa, eli vähän halvempi kuin Thomanilla. Ja toi on semmonen mikrofoni, että siihen piti ostaa äänikorttia kaikki erikseen, että toi tulee maksamaan mulle semmonen 600 euroa mikrofonitelineineen päivineen. Eli tämmöiset kaksi asiaa mä oon tilannut. Mä oon myös tilannut äh, uuden näytönohjaimen itse asiassa, että varmaan ajattelet, mitä helvettiä se mikkis tekee, kun tilaa kaikenlaista. Äh, tilaa kaikenlaista, mutta tota, mulla on rahaa siellä tällä hetkellä kunnossa. Mä sain neljältä, neljältä kuulta rahaa Kelalta ja sitten mulla on mennyt noin striimit ja, striimit ja YouTube-kanavarun nousussa koko ajan. Niin mä tilasin vielä tämmöisen näytönohjaimenkin kun Asus RTX 3080, 3080 10 giganen näytönohjain, niin tämä tilasin gigantista ja sen pitäisi tulla tammikuussa. Ja tämä näytönohjain sitten auttaa siihen, että mä voin esimerkiksi striimata sitä tulevaa kod Gold vai mikä sen nimi onkaan, se, niin siitä tulee varmaan sitten kontenttia. Eli tämmöistä kaikki on tulossa kanavalle. Lisäksi mä oon tilannut pari taulua, niin että pitäisi tänään tulla, tulee tuohon streamin taustalle ja sitten mä hommaan niille valoille vielä spottivalon, ja sitten mä saan sen uuden kameran, niin mä veikkaan, että mun striimistä tulee paljon laadukkaampi niin kuin rahallisessa mielessä, parempi kuvanlaatu, parempi ääni, paremmat näytön ja näin poispäin. Mä oon vähän parastanut nyt tähän striimaamiseen ja mä tosiaan en en todellakaan painosta ketään tukemaan mua rahallisesti. Mä ymmärrän, että mone siihen pystyy, mutta muistakaa, että kaikki tykkäykset ja kommentit esim. täällä YouTuben puolella auttaa mua suuresti. Mun suurin unelma tällä hetkellä, mitä mä tavoittelen, on saada 100 000 tilaajaa täyteen YouTubessa jossain vaiheessa. Mä tiedän, että se on pitkä prosessi, mutta jossain vaiheessa, että mä saisin Silver play puttonin tohon noin seinälle, spottivalo tosta alhaalta tai ylhäältä, niin taulut ja silverplay play on niin kuin oikein niin kohokohtana tässä striimissä, niin en malta odottaa, mitä striimi tulee näyttämään. No, se on mun unelma tällä hetkellä. Se on mun unelma tällä hetkellä. Mä otan kaikki, kaikki tota kortit kehiin, että mä saan tän 70, ää, anteeksi, 100 000 tilaajaa täyteen. Mä tästä tosta eri overlay. Mutta tota, Öö, niin, teitä varmaan kiinnostaa, että miten mulle kuuluu. Mä tein pari kolme viikkoa sitten videon, mikä taisi olla, että tuntuu kuin viimeisiä hetkiä ja niin musta tuntukin. Mä puhun aina rehellisesti mun mielenterveysongelmista ja miltä musta tuntuu. Mä en mitenkään häpeile sitä, että olen miele... mielisairas ihminen, voisi sanoa suoraan sanottuna. Mulla on epäyty taas uutta sairausta, tällä kertaa kaksisuuntaista mielialahäiriötä, joten tässä alkaa olemaan aikamoinen kasatauta. Ja jos tätä kiinnostaa enemmän nämä mun mielenterveysongelmat, niin mulla Kuussa, ö, ensi kuussa, menen semmoisen streamerin kuin Phil Wheelin Twitchissä. Semmoisen streamerin ö, striimiin. Hän on siis psykoterapeutti, ja käytännössä hän striimaa ja me puhutaan hänen kesken näistä mun mielenterveysongelmista mun elämästä. Niin semmonen tulee ensi kuun aikana ja mä voin teille sitten ilmoittaa lähemmin päiviä. Lähemmin päiviä, kun tiedän, että milloin semmonen tulee, jos sitä kiinnostaa. Mutta ei tarvitse murehtia tällä hetkellä mun olemisesta. Mulla on todella hyvä, hyvin kaikki tällä hetkellä. Mun raha-asiat kunnossa. Mä oon tällä hetkellä oikeasti hyvällä päällä. Mun YouTube-kanava on kasvussa. Mun Twitch on kasvussa. Mä saan tosi paljon uusia kontakteja niin toisen YouTubettajien kanssa. Mua pyydetty monen eri organisaatio lähiaikoina, vaikka mä en olekaan lähtemässä mihinkään, mutta pentele, oikeasti todella, todella hyvä fiilis, ja tota, tästä vaan mennään eteenpäin. Ö, huomenna, jos tätä kiinnostaa, Among Us sattumoisin, mä tiedän, noin mun viimeiset Among us teo, ollut mitenkään supersuosittuja, miten mä ajattelinkin, että täällä tulee varmaan toi Among ja vähän korvista ulos. Mä yritän tehdä muutakin kontenttia, sen takia tämänkin videon. Mutta huomenna tulee semmonen video, missä on mukana esimerkiksi Uivenuiseja, Jyksedia, Kofloria, Dokketas ja Pevukka ja Nurmio oli siellä ainakin ja Ipe seikkailee siellä ja Jamalia ja kaikkea tämmöistä. Semmonen video tulee huomenna, jos tätä kiinnostaa. Öö, Streamin aikataulu on semmoinen, mä striimaan arkisin nykyään kolmesta eteenpäin ja viikonloppusin 12 eteenpäin. Ja järjestän joka, joka striimin melkein katsoja johon kaikki on tervetullut. Ei tarvitse olla pitkäaikainen katsoja, ei tarvitse olla supi, ei tarvitse olla lahjoittaja, ei tarvitse olla mitään muuta kuin toimiva mikrofoni, niin olette enemmän kuin tervetulleita sinne katsoja peleille. Sitä, kun mä voisin teille vielä höpistä? Mä oon todella innoissani saada noin uudet tuotteet, heti kun ne tuotteet tulee, niin mä teen niistä teille videoita tai ö, jossain vaiheessa varmaan uutta setup-videoita, niin kun jotain tämmöistä pitää katsoa, ö, mutta ei kai siinä, mutta täytyy ruveta tekemään yhtä toista videoa, mulla on tosiaan semmoinen yhteistyö Conquerin kautta, mä tein semmoinen firmalle kuin Fressis, teen tuota yhteistyövideoita tällä hetkellä. Se oli iso syy, miksi mä tilasin tämän uuden kamerankin näiden yhteistyöiden takia, jos nyt tulee jatkossakin. Ja mä joudun sitä ruveta ikään kyllä tekemään, mulla on aika kiire aikataulu. Mutta mä haluaisin tehdä nyt pienen videon teille kertoa, että mulla menee tällä hetke hetkellä elämä todella hyvin. Mä toivon, että se välittyy mun YouTube-kontentista ja välittyy mun striimeistä. Ja tota... Ei kai siinä. Mä toivotan teille hyvää päivänjatkoa. Nähdään huomenna streamissä kello 12, jos sinne tulette ja pentele. Ei kai siinä muuta. Kiitos tolapalt paljon, että tämän videon kokonaan ja ensi kertaa. Se on heipä hei. Heipä hei.